Suomalainen koulujärjestelmä on maailmankin mittakaavassa hieno. Samaan aikaan, kun siitä on syytä olla ylpeä, ei pidä unohtaa, että hienoja järjestelmiä ja kouluja on kaikkialla maailmassa, idässä ja lännessä. Jos ja kun Suomi haluaa pysyä yhtenä maailman edelläkävijöistä, meidän tulee pitää silmämme avoinna ja olla innostuneita kaikesta siitä hienosta, mitä maailman parhaissa kouluissa tapahtuu. Mutta samaan aikaan meidän pitää arvostaa myös kaikkea sitä hienoa työtä, mitä omissa kouluissamme joka päivä tehdään. Perinteisten oppiaineiden rinnalla kouluissa opiskellaan yhteistyötä ja luovuutta, empatiaa ja kiitollisuutta. Oppimisympäristöt muuttuvat ja uusi opetussuunnitelma mahdollistaa laaja-alaisten opetuskokonaisuuksien rakentamisen ja uusi teknologia tuo sekin järkevästi hyödynnettynä suuren määrän uusia mahdollisuuksia. Yksi esimerkki rohkeasta kokeilunhalusta tulee vaikkapa Lappeenrannasta, jossa koko kaupunki on asettanut tavoitteekseen ulottaa ratkaisukeskeisen ajattelun jokaiseen kouluun. Yksi kouluista on Lappeen koulu. Prohokoulu on semmoinen, että kiinnitetään huomiota hyvään käyttäytymiseen ja sitten huomioidaan hyvää. Kaikki niinku sitten yrittää käyttäytyä sellainen hyvin. Sitten se tuo kaikille hyvän mielen koulussa. Ratkaisukeskeisyys tarkoittaa sellaista ajattelutapaa, joka näkyy sitten käytännön toimintana eri asioissa. Eli ihan normaalissa arkipäivän vuorovaikutuksessa ihmisten kanssa, mutta myöskin johtamisessa, koulun kehittämisessä, ongelman ratkaisemisessa, oppilaiden auttamisessa ja tukemisessa. Sillä on tosi paljon merkitystä, miten me puhutaan, mistä me puhutaan, ylläpidetäänkö me ongelmapuhetta ja voivotellaan asioiden hankaluutta vai et puhutaanko me tietoisesti myös onnistumisista, hyvistä asioista, vahvuuksista ja niin edelleen. Me emme yritä puheellamme muuttaa lasta, vaan me muutamme me aikuiset omaa käytöstämme. Esimerkki on yksi asia. Sitten se, että me kohtaamme lapsen arvostavasti, tervehdimme häntä, luotamme, katsomme silmiä ja hymyilemme myöskin. Sitten tehdään lapsen mittaisia, lapsen kokoisia tavoitteita. Meillä on aina ne tavoitteet ja niitä on esimerkiksi kiitän, kehun, kannustan ja tämmöiset. Ja sitten vaikka joskus vaikka tunnilla, jos on ystävällinen vaikka toiselle, niin sitten voi saada sen vihreän. Näissä onnistumissa me sitten kannustamme ja annamme tämmöisiä vihreitä, irtovihreitä tai näytämme tämmöisiä vihreitä liikennevaloja, joista lapsi sitten kerää itselleen ryhmäkohtaisen palkinnon. Meidän luokka on esimerkiksi saanut sellaisia niin kuin luokkajuhlia, eli niin kuin, että tuodaan karkkia, ne on yhteisesti nyttärit ja sitten leikitään. Ratkaisukeskeisyys näkyy mun mielestä luokkahuoneessa semmoisena niin kuin myönteisenä ilmapiirinä ja siinä niin kuin suhtautumisessa lapsiin. Täällä on hyvä työrauha, me luotamme lapsiin, me annamme lapselle liikkumatilaa sen verran, kun hän pystyy sitä ottamaan. Ehkä hyvänä käytännön esimerkkinä viime keväästä meillä oli vähän pulmana koulumatkakiusaaminen. Tehtiin tavoite 2 viikon jakso, että koulussa seurataan ja huoltajat seuraa kotona ja palkittiin aina vihreällä valolla onnistuneesta koulumatkasta. Ja tällä 2 viikon tämmöisellä yhteistyöllä kotien kanssa niin saatiin koko tämä koulumatkakiusaaminen niin kuin katki. Kun mediassa keskustellaan koulun kehittämisestä, usein suuri osa mielipiteistä perustuu aikaan, jolloin mielipiteen lausuja oli itse koulussa, unohtaen, että koulut ovat muuttuneet nopeammin kuin useimmat tietävät. Siksi Lappeen koulun kaltainen esimerkki on ainoastaan jäävuoren huippu. Vastaavanlaisia hienoja asioita, joista aivan liian harva tietää, tapahtuu kaikkialla. Myös tässä koulussa. Thank you.